taikinaa ei osaa helposti kaloja. Mennään vähän syvemmälle. Jännittääkö sua? Vähän. Iori äijä. Iori äijä. Otaanpas mitä täältä nyt. No, 2 laiskimusta näköjään. Oi oi. Mä en nyt tämä porra. Tuliko Iska? Pikkumies. Et todellakaan. Isokin laittanut. Yli vuosi sitten. Wuhuu! Bravo! Tähän tarvii 3 ihmistä. Hei, nyt loppu! Nyt loppu! Nyt loppu! Tänään meillä on haastattelussa Marikki Liehu. No minkälaiset fiilikset sulla on nyt, kun tää mökki valmistuu? Hyvät. Mikä on niinku kivointa tässä? Varmaan köysirata tai uiminen tai mökkäily. Voitatko seuraavan Viime keväänä, mutta... Ranta on kiva ja älä koko aikaa. Ja sitten Säkin röhkit siellä. tää Firestone-lavajari. Sitten tikkaat. Siis tikkaat. Tuo betoniin ei saa mennä. Nyt on saatu hiekkarantakin mökille. Eikö oo makea? On hienompi kuin naapurilla. Oli niin syvällä. Mut suoraan saunasta pitää uimaan, voi juosta tälleen, että olla pureammeissa ja katsota auringonlaskua. No on luksusta, on. Ja sä katot. Äiti, otettiinko me Espoonkoolta mukaan? Ei otettu. Ei se valita. Miksi? Tulee tähän saakka. Sitten se kiertää tonne. Niin sitten tämä lähtee. Tästä lähtee vähän niinku loikkaa. Tämä perässä ja lähtee sitten tonne noin. Jaa. Tää ei niinku ihan mieletön. Joo, no. Tästä voi niinku hypätä vaan suoraan uimaan. Älä ota niin, no Noniin, mitkä teillä on fiilikset? ei mitään. Itse vastaa kysymyksiin. Että mikä on kivointa tässä mökissä? Piano. Piero. Mikä on kivointa nyt, kun tää mökki valmistuu? Piano. Jos vaikka Ruusu vastaisi. Kakka. Ranta. Ei. Tässä on joku huippuhieno terani, älä hukkaa. Ihana puuhalla. Aika remonttimies säkin vaan. Mites vaihtaa? Ei osaa. Harvia kivet voi ottaa. Ei oo. Mikä on oma kivi.